Kitkan Kautajoen vesistö siihen liittyvineen olemassa olevine puistoineen on myös esitetty osaksi Unescon elävän kulttuurin ja luonnon perinnön maailmanperintökohdetta. Tämä olisi hieno kunnioitettu status tälle arvokkaalle vesistölle ja sen hienolle maisemille ja luontokokonaisuuksille. Ja se olisi hyvä saada aikaiseksi esimerkiksi Kuusamon 150-vuotisjuhlaksi, joka on ensi vuonna. Tätä hanketta meidän tulee yhteisesti yli poliittisten puoluerajojen edistää, jotta me saisimme Oulanka-Paanajärvi kansallispuistoparin tämän hienon kokonaisuuden kärjeksi. Kitkajoki itsessään on jo koskiensuojelulailla suojeltu, ja tänä vuonna se juhlii myös osana Suomi 100 juhlavuotta yhtenä tapahtumapaikkana. Lisäksi Kitkajärvi ja Kitkajoki on myös Suomi 100 helmeä listalla. Nämä kokonaisuutena antaa omalta osaltaan tunnustusta kaikille niille toimijoille ja ihmisille, jotka ovat vuosikymmeniä näiden hienojen paikkojen puolesta kamppailleet ja niitä puolustaneet erilaisia uhkia vastaan. Valitettavasti tunnettua on, että yhä meillä on kamppailtavaa näiden puhtaiden vesien puolesta. Toivomme, että teemme sitä yhteistyössä yhteiseksi hyväksi. Meidän tulee vähentää erilaisten toimintojen hajakuormitusta Kitkan vesistöön, mutta myös varmistaa, että jäteveden puhdistamoiden, hyvien jäteveden puhdistamoidenkin lisäksi tulee kunnon jälkivalotuskentät sekä kosteikot ja pajukot muun muassa Kesäjokeen, joka vähentää edelleen ravinnekuormitusta Kitkajokeen. Samalla tavalla toivomme, että posiolaiset hoitavat oman tonttinsa Posion puolelta. Kitkan Koutajoen vesistön matkailualueet kesämatkailulle Kitkajoki, Kuusinki, Oulanka kansallispuistoineen on niin arvokas kokonaisuus, että sitä meidän tulee vaalittamaan. Ja se on olennainen osa nämä vesistöt myös meidän kesämatkailun kehittämissuunnitelmaa, niin sanottua kesämatkailun masterplania. Katson, että ympärivuotisen matkailun kehittyminen tapahtuu juuri vesistöjen, erämaiden ja olemassa olevien luontokohteiden ympärille. Ja tämä mahdollistaa matkailun ja erilaisen elinkeinotoiminnan kehittymisen ympäri Kuusamoa. Myös täällä Käylässä, jonne on myös suunniteltu esimerkiksi karhunkierrosreitin jatkuvan Juumasta aina Käylään ja edelleen Ristikallion parkille, jolloin tänne tulisi tämmöinen kiertokarhunkierrosreitti, uusi tämmöinen ympyräreitti viikonloppuretkeilyyn esimerkiksi. Kun tätä eivät Kuusamon ulkopuoliset tahot ymmärrä, mutta kun paikalliset sen ymmärtävät ja viisaudessa jo 30-luvulla tiesivät, niin tulee kuusamolaisten toimijoiden yhteistyössä vesialueiden omistajien, kalastusseurojen, kunnan, kaupungin, Naturpoliksen yrittäjien kanssa järjestää asia niin, että pystymme yhä jatkossakin täällä tuottamaan näiden arvokkaiden taimenkantojen mätiä ja vasta kuoriutuneita poikasia näiden edellä mainittujen vesistöjen tarpeisiin. Käylän laitoksen turvaaminen mahdollistaa paremmin myös ne lukuisat joki- ja purokunnostushankkeet, joita meidän tulisi toteuttaa Kuusamossa Kitkäjärveen laskevissa puroissa ja joissa, Kuusamon järveen laskevissa puroissa ja joissa sekä muualla Kuusamossa. Täällä tuotettu mäti, jota laittaisiin mätirasioissa edellä mainittuihin jokiin ja puroihin, olisi toimiva ratkaisu ja kokonaisuus Kuusamon vesistöjen kehittämiseen ja paikallisten ja matkailijoiden virkistyksen edistämiseen. Kokonaisuutena on järkevää säilyttää Kailon laitos. Elävää Kuusamoa ja Kitkan tietä haluamme me kaikki. Kuusamon kaupungin tulee yhteisillä keskustan kehittämissuunnitelmillaan edesauttaa Kitkantien kehittymistä pienyrittäjille ja toimistoyrittäjille sopivaksi tilaksi. Myöskin joitakin liikeessä rakennuksia voitaisiin saneerata asuinkäyttöön. Yksi vaihtoehto olisi, että Kitkantielle tulisi myös Naturpoliksen oma toimisto ja sen yhteyteen
mikro- ja pienyrittäjien yhteinen Naturpolis 3 toimistotila, missä olisi esimerkiksi yhteisiä kirjanpitoja ja yhteisiä sosiaalisia tiloja, joissa pienyrittäjät ja mikroyrittäjät voisivat jakaa ajatuksia ja tehdä lähemmin yhteistyötä ja löytää uusia ajatuspintoja. Taustalla olevaan Postin liikekiinteistön ja Kittantien tontille, minne ollaan suunniteltu paljon kauppakeskusta. Jos sinne tehdään kauppakeskus, olisi hyvä, että sekin rakennettaisiin mahdollisimman paljon puuta ja paikallisia materiaaleja hyväksi käyttäen kuusamolaisella arkkitehtuurilla. Eräs tärkeä asia, mikä on monen toimijan toimesta on jo esitetty monta kertaa. Olisi hienoa, että linja-autoasema siirrettäisiin takaisin niin sanotulla Postin aukiolle, Ervastin aukiolle, osaksi sitä uutta mahdollista kauppakeskusta. Pitää ajatella myös sitten linja-auton käyttäjien näkökulmasta matkailijat ja paikalliset, jotka tulee Kuusamon keskustaan bussilla. Silloin he olisivat suoraan täällä palvelurakenteen keskellä, missä on lähellä terveyskeskus, mutta ennen kaikkea Tori Grilli, pizzeriat, kiinalaiset ravintolat, Tori Marketti, ja he olisivat tulleet suoraan tänne elämän keskelle. Ulkomaalainen matkailija tai suomalainenkin matkailija, joka tulee nyt Kuusamoon, niin se päätyy tuonne nykyiselle linja-autoasemalle, jossa monesti on aika hiljaista. Ja ehkä se antaa väärän kuvan tästä meidän kuitenkin elävästä Kuusamosta. Ja sekin liikenne, mikä tulisi tänne, niin olisi elävöittämässä keskustaa. Ja samaan syssyyn niin pitää kyllä myös Kittantielle ja Oulun tielle saada lisää bussipysäkkiä, että on joustavampaa pysähtyä ydinkeskustassa ja nousta myös paikallisliikenteen bussiin tai Rukalle menevään bussiin. Uskoisin, että se olisi järkevä kehittämisidea. Tätä on esittänyt monet eri tahot. Nyt on aika toteuttaa se. Olen Mika Flöjt ja ehdolla Kuusamon valtuustoon. Lupaan tehdä kaikkeni ja vähän enemmän Kuusamon parhaaksi. Äänestetään.